Hyvää iltaa. Tervetuloa kaikki näiden luonnonfilosofian seuraajien tiistai-ilman luentotilaisuuteen. Meillä on tänään puhumassa Tuomo Suntola EU-mallin päivityksestä. No, me kaikkihan tunnemme tietysti aika hyvin jo Tuomon. Hän on seuran pitkäaikainen jäsen ja puheenjohtaja ja pitänyt meillä paljon esitelmiä. Tuomo on tekniikan tohtori. Hänellä on myöskin dosenttinimitys nähdäkseni. Ja sitten, hän on, tunnetaan Millennium palkinnosta, joka käsitteli tätä ALD-teknologiaa, josta oli esitelmä joku aika sitten. Sitten hän on julkaissut paljon, niin kuin netistäkin näkyy, teoksia tästä dynaamisen universumin eri vaiheista. Ja sitten tieteen lyhyestä historiasta. Ja sitten on paljon keksintöjä ja patentteja ja kaikkea taustalla. Mutta omistaudumme tänään nyt sitten dynaamiselle universumille. Tässä on historian havinaa, koska tässä ollaan nyt perinteisessä salissa, jossa on ollut paljon tilaisuuksia. Ja Tuomo on, jos tuosta nyt vähän varasta, niin 25 vuotta sitten, vai mitenkä se oli aloittanut puhumaan dynaamisesta universumista. Kyllä. No niin, Tuomo, ole hyvä. Kiitoksia kaikille, että tulitte näin. Sankoon joulun. No niin, kiitoksia perusteellisesta esittelystä, kiitoksia kutsusta ja minunkin puolestani tervetuloa. Se on mukava nähdä, että sali on täynnä. Tosiaan luonnonfilosofian seurahan pitkään toimi tässä salissa ja ollaan nyt valmiita lähtemään sitten liikkeelle. Dynaamisen mallin ensiesityksessä luonnonfilosofian seuran kokouksissa on kulunut 25 vuotta, itse asiassa hieman yli. Ensimmäinen esitys oli vuonna 1998 ja silloin me, niin kuin tässä totean, niin tämä malli on saanut osakseen sekä ihailua että vastustusta ja yleensä näitä myönteisiä kommentteja on ja innostusta on tullut niiltä, jotka ovat siihen perehtyneet, ja vastustusta niille, jotka jostain syystä eivät ole siihen halunneet perehtyä tai muuten vaan perehtyneet. Ja on ihan hyvä, että asia on näin päin. Jos se olisi toisinpäin, niin olisi huomattavasti paljon ongelmallisempia. Ja tämän DU:n taustallahan on ollut pyrkimys ymmärrettävään kuvaan meidän fysikaalisesta todellisuudesta. Ja tällä hetkellä voidaan ehkä monellakin tavoin nähdä, että nykyiset teoriat eivät pysty tuottamaan sellaista ymmärrettävää todellisuuskuvaa, jossa kaikki fysiikan osa-alueet voisivat samanaikaisesti tulla esitellyiksi. Ja mennäänpäs tuosta eteenpäin, niin otetaan vauhtia nyt sieltä vuodelta 20. Ja anteeksi, tässä oli vielä vuoden takaisin. Meillähän oli edellinen DU-esitys noin vuosi sitten, jolloin pohdittiin, että löytyykö suhteellisuusteorialle vaihtoehtoja. Ja tässä nyt todetaan nämä eräät keskeiset ominaisuudet suhteellisuusteoriasta. Se on havaitsijakeskeinen teoria, se perustuu kinematiikkaan ja metriikkaan, se toimii laajasti havaintojen matemaattisena kuvauksena, mutta se ei selitä kuvattujen ilmiöiden fysikaalisia perusteita. Ja tämä oikeastaan sitten johtaa samalla siihen, että on myöskin vaikea ymmärtää, mistä asiat johtuvat, kun ne fysikaaliset perusteet ovat näiden lähtöpostulaattien varassa. Suhteellisuusteoria on matemaattisesti ymmärrettävissä, mutta loogisesti ongelmallinen erityisesti ajan suhteellisuuden tuomien ongelmien vuoksi. Nyt hypätään sitten taaksepäin ajassa yli 20 vuotta tuon ensiesityksen vuoden 1998 ensiesityksen jälkeen. Saimme järjestettyä luonnonfilosofian seuran toimesta tällaisen seminaarin, niin kuin huomaatte. Näkyykö tämä hiiri siellä? Kyllä. Niin me olemme käyttäneet koko iltapäivän melkein tähän asian käsittelyyn. Ja siellä oli alustuksia muun muassa professori Raimo Lehdeltä, Jouko Seppäseltä ja sitten myöskin Timo Tuomivaaralta. Tämän lisäksi oli varattu
paneelikeskustelu, jossa oli saatu sieltä Helsingin yliopistosta Mats Roos, Tapani Perko, Timo Tuomivaara mukaan, ja puheenjohtajana toimi luonnonfilosofian seuran varapuheenjohtaja Ari Lehto. Tämän jälkeen meillä oli vielä illanvietto täällä vastapäisessä ravintolassa Rodolfossa kadun toisella puolella. Ja tässä jo saatiin pikkusen esimakua siitä vaikeudesta, millaista keskustelu uudenlaisesta teoriasta tulee kohtaamaan. Tuossa kun olin aloittamassa tätä paneelikeskustelua, niin yliopiston edustaja kävi pyytämässä puheenjohtajalta, että sopisiko, että niitä Suntolan etukäteen lähettämiä kysymyksiä ei sitten käsiteltäisi. Olin nimittäin lähettänyt etukäteen muutaman kysymyksen, joissa olisin voinut todeta eron suhteellisuusteorian ja dynaamisen universumin välillä, mutta näin sitten sovimme, että niitä ei käsitelty. Illanvietto jatkui siellä Rodolfossa, ja siinä Mats Roos sitten kosmologina niin kiinnitti ensimmäisenä huomiota, että mulla puuttui siinä vaiheessa vielä tämä yleisen suhteellisuusteorian ensimmäinen riemuvoitto, joka oli planeetta Merkuruksen perihelikiertymän ratkaisu. Siinähän oli tämmöinen ratkaisematon 43 kaarisekuntia sadassa vuodessa, joka jo 1800-luvun puolivälin seutuvilla oli löydetty sieltä tarkoilla mittauksilla. No, lähetin sitten parin kuukauden kuluttua Mats Roosille ratkaisun ja sain häneltä tämän näköisen vastauksen sitten sähköpostilla. Tutustuin tekstiin, mutta en hallitse tällaista kovemman luokan mekaniikkaa. Jos nyt tulos on, että DU reproduksoi GR, siis yleisen suhteellisuusteorian, ainakin niin pitkälle kuin GR on testattavissa, niin sitä ei ainakaan voida pitää virheellisenä. Ja sen ansio on tarjota eräs toinen GR:n esitystapa. Silloin se tietysti on julkaisukelpoinen. Onnittelen. Mahdolliset ennusteet, joissa DU poikkeaa GR:stä, ovat tietysti kiinnostavia. Tällainen olihan tässä vielä. Hän kuitenkin epäile traditiosyistä, että DU saisi kannattajia. Eli hän oli sitä mieltä, että hyvä, jos saadaan GR:lle toinen. Olen onnistunut jostain syystä tekemään toisenlaisen esitystavan yleiselle suhteellisuusteorialle. No, vielä 2 vuotta aikaisemmin niin eräässä tilaisuudessa, jossa olin pitämässä esitelmiä, siellä oli myöskin kosmologian tunnettu auktoriteetti Kari Enqvist, ja hänelle sitten totesin, että tässähän tämä juttu perustuu lepoenergiaan ja gravitaatioenergian yhtä suuruuteen, ja hänen kommenttinsa oli, että se taitaa olla sattuma ja ei ansaitse sen pidempää käsittelyä. No, hyvä ystäväni ja kollegani Heikki Sipilä löysi eräästä USA:n yliopistokirjastosta mielenkiintoisen kirjan, joka oli kirjoitettu muistinpanoista Richard Feynmanin luennoista vuodelta 1963. Jossa hän totesi, kun vertaamme koko avaruuden gravitaatioenergiaa avaruuden kaiken massan lepoenergiaan, havaitsemme yllättäen, että nämä kaksi energiaa ovat yhtä suuret, mikä merkitsee, että avaruuden kokonaisenergia on nolla. Tämä on yksi suurista salaisuuksista ja siksi yksi fysiikan suurista kysymyksistä. Siispä, mitä hyötyä olisi tutkia fysiikkaa, elleivät salaisuudet olisi kaikkein tärkeimpiä asioita? Eli hänen käsityksensä tuosta nollaenergiaperiaatteesta oli kyllä huomattavasti toisenlainen kuin tuo edellä esitetty Kari Enqvistin kommentti. Mutta tuosta samasta kirjasta löytyy edelleenkin tällainen kommentti. Olisi kiehtovaa ajatella, että universumi on rakenteeltaan pallopinta. Kulkiessamme mihin tahansa suuntaan sellaisella pinnalla, emme koskaan kohtaa reunaa tai päätepistettä, vaikka pinta on äärellinen. Voi olla, että kolmiulotteinen avaruutemme on tuollainen pallopinta, sulkeutuva tila, neliulotteisen pallon kolmiulotteinen pinta. Tämä on hyvin mielenkiintoista, että nämä kaksi lausuntoa sieltä tuli Feynmanin luennoista. Nimittäin oleellisesti ottaen tämä dynaamisen universumin ratkaisu on juuri se, että katsotaan, mitä tapahtuu, jos me kuvaamme
avaruuden neliulotteisen pallon pintana. Sehän merkitsee sitä, että tässä pallossa gravitaatio synnyttää eräänlaisen puristusvoiman, joka lähtee viemään kokoon tätä palloa. Se menee kokoon, eli siinä gravitaatioenergia muuttuu liikkeen energiaksi, kunnes se menee yhteen pisteeseen, singulariteettiin, ja sen jälkeen velaksi saatu gravitaatioenergia maksetaan velka takaisin tästä liikkeen energiasta ja palaudutaan tuonne lähtökohtaan. Eli energian kehittyminen kuvattavissa näin. Liikkeen energia kasvaa ja sitä vastaan luovutettu gravitaatio matemaattisesti kuvataan negatiivisena, eli me näette tämän symmetrian, kun liikkeen energia kasvaa, niin tämä velka kasvaa. Ja nyt laajenemisvaiheessa me maksamme sen velan takaisin. Ja tämähän tarkoittaa sitä, että me saamme hyvin tyylikkään kuvauksen tämän Big Bang-tapahtuman, siis tämän tilanteen, josta avaruus on lähtenyt laajenemisvaiheeseen, sen kuvaamiseen. Meidän ei tarvitse olettaa yhtäkkiä energian ilmenemistä, vaan me näemme, että se rakentuu aivan meille tunnetulla liikkeen ja gravitaation vuorovaikutuksella. Ja kun nyt vertaamme tätä sitten tähän standardimalliin, niin siellähän se usein kuvataan, tämä on Wikipediasta tämä kuva, siellä on ollut tämä alkuräjähdys tuossa kohtaa, tuo hiiren liike näkyy tuossa, ja siinä sitten oletetaan jonkinlainen inflaatiovaihe, että me saadaan sitä tapahtumaa riittävän nopeasti. Ja sen jälkeen niin meidän energiatilanne on pysynyt kutakuinkin vakiona, joten tällä hetkellä lienee sitten katsottava yllätyksenä tosiaan se, että kas vain, että tällä hetkellä näyttäisi tämä avaruuden gravitaatioenergia ja liikkeen energia olevan yhtä suuri. No nythän ero on tietysti siinä, että dynaamiseen universumiin nähden, että tämä, mikä me olemme tottuneet nimittämään lepoenergiaksi, on tämän dynaamisen universumin kautta kuvattavissa tämän avaruuden laajenemisliikkeen liikeenergiana. Ja näin ollen tämä vertailu näyttää tällaiselta. Tämä on nyt erityisen ajankohtainen ja mielenkiintoinen sen takia, että meillä on aivan uudenlaista tietoa tämän James Webb-teleskoopin kautta tästä alkutilanteesta, mutta sitä ennen niin voitaisiin pikkusen vilkaista tuota inflaatiokäsitettä. Se on ollut hyvin erikoinen tapahtuma. Sehän on ehdotus, joka tavallaan tarvitaan siihen, jotta tuo alkutilan avaruuden riittävän nopea tasoittuminen olisi pystytty osoittamaan. Mutta siinä kuvataan se suunnilleen samalla tavalla, mitä Feynman totesi tuolla omassa luennoissaan, mitä en ollut tuohon lyhyen kommenttiin lisännyt. Eli gravitaatioenergiaa vastaan me saamme massaa lisäämällä kuinka paljon tahansa sitten liikkeen energiaa, jos meillä on sopivat olosuhteet ja sopiva mekanismi sen tapahtumiseen. Niin kuin täällä todetaan, että inflaatio tuottaa mekanismin, jolla koko universumi voi kehittyä muutamasta unssista. Muutama unssi on 30 grammaa, 100 grammasta lähtömateriaalia ja kertoutua sitten luvulla 10 potenssiin 75. Eli tämä on hyvin hypoteettinen tämä ajatus. Asiasta kiinnostuneet voivat tuosta linkistä löytää tämän koko jutun sieltä. Mutta kun katsotaan, mitä tässä nyt sitten tapahtui, niin hän oli sitä mieltä, että tämä energian ja siis aineen energian ja gravitaatioenergian tasapaino oli alkutilanteessa, kun se on nyt myöskin tällä tilanteessa, niin on mielenkiintoista nähdä, että,
että me ollaan tällaisessa erikoisessa epäsymmetriassa. Ja tämä mainitsemani James Webb-teleskoopin uusi tulos viestittää, että aivan tässä alkuvaiheessa, että nythän aika on meillä tässä vaaka-akselilla, niin alkuvaiheessa muutama 100 miljoonaa vuotta tästä oletetusta alkuräjähdyksestä tai DU:n käännepisteestä, niin galaksit ovat syntyneet paljon nopeammin kuin mitä nykyinen teoria voisi olettaa. Eli silloin on käytettävissä, tuo inflaatiovaihehan oli vain sekunnin murto-osa, eli se ei ollut enää käytettävissä siinä vaiheessa, kun näitä galaksien syntyjä ajateltiin tai on mallinnettu. Mutta nyt kun katsotaan tätä dynaamisen universumin tilannetta, niin meillä on monin verroin enemmän energiaa käytettävissä tähän alkuvaiheen kehittymiseen. Ja itse asiassa pidän tätä niin kuin erittäin tärkeänä näyttönä siitä, että tämän alkutilanteen kuvaaminen tarvitsee huomattavan uudelleen ajatteluun, johon tämä mielestäni tämä dynaaminen energian rakentuminen antaa hyvin luontevan vastauksen. Palataanpa sitten Mats Roosin kommenttiin tuosta GR:n toisesta esitystavasta. Me ehkä mieluummin muotoilisimme sen sillä tavalla, että mehän emme halua verrata uutta teoriaa ensisijaisesti vanhaan teoriaan, vaan nimenomaan havaintoihin ja todellisuuteen. Ja voidaanko me sanoa, että tarjoaisiko dynaaminen universumi toisenlaisen selityksen suhteellisuusteorian kuvaamiin ilmiöihin ja havaintoihin. Ja edetäänpä sitä kautta sitten eteenpäin. Mitenkäs se voisi tavata? Pieni historiakatsaus tässä vaiheessa. Suhteellisuusteoriahan on syntynyt aikana, jolloin avaruus ymmärrettiin kolmiulotteisena staattisena todellisuutena. Ja Poincaren ja Minkowskin suppean suhteellisuusteorian aikadilaation ja pituuskontraktion kuvaamiseen käyttämä neljäs ulottuvuus C kertaa T sai ajan merkityksen, vaikka tarkkaan ottaen kun katsomme, niin sen yksikköhän on metri. Siis se on nopeus C, joka on metriä per sekunti kertaa sekunti, niin sehän on metrejä. Eli vaikka puhuttiin ajan suunnasta, niin itse asiassa siinä käsitellään silloin metreinä mitattavaa ulottuvuutta, ja nimittäisin sitä kyllä mieluummin silloin metriseksi ulottuvuudeksi. Kuitenkin tästä suhteellisuusteorian kuvaamasta neliulotteisesta todellisuudesta vakiintui tämä aika-avaruuden käsite, jota käytetään laajasti kirjallisuudessa sekä tieteellisessä että yleistajuisessa kirjallisuudessa. Mutta lähdetäänpäs vähän katsomaan, millä tavalla tämä suhteellisuusteorian ilmiöt sitten kuvautuu, jos me huomioimme sen, että meillähän silloin neljännessä ulottuvuudessa, joka on tämän pallon laajenemisen suunta, niin on kaikella massalla nopeus C, se on se nopeus, ja näin ollen niin massan pikku m liikemäärä meille näkymättömässä neljännessä ulottuvuudessa on m kertaa C. Eli nyt me tähän staattiseen todellisuuteen lisäsimmekin sen, että kaikella massalla, kaikella mikä avaruudessa on tämmöinen kätketty liikemäärä kaikkia avaruussuuntia vastaan kohtisuorassa suunnassa. Meidän ei hirveästi kannata ajatella nyt kolmea ulottuvuutta erikseen. Riittää, että ajatellaan vaikkapa yhtä ulottuvuutta avaruudessa, vaikka juuri sitä suuntaa, johon me sitten lisäämme tämän liikemäärän B. Kun tähän lisätään tuo liikemäärä B, tuo punainen viiva tuossa, niin saadaan kokonaisliikemäärä, siis tämä nuoli plus tämä nuori, niin on tämä violetti nuoli tässä, joka toisaalta voidaan ilmaista sitten, kun tuolta erotetaan siitä ensi tuon alkuperäisen MC-suuntainen osa, niin osa MC ja toinen sitten joku lisäosa delta kertaa MC, joiden vastaavat nämä
reaaliakselit, eli meidän valitsemamme avaruussuuran komponentit ovat MV ja delta MV. Ja katsotaanpas, mitä tästä sitten seuraa. Nyt kun käytämme Pythagoran teoreemaa, joka varmaan, en tiedä onko tämän päivän koululaisilla se enää pakollisena, mutta se pitäisi olla, koska silloin olisi voinut ratkaista myöskin tämän suhteellisuusteorian taustalla olevan ongelman. Eli kun näistä yhteneväistä kolmioista laskemme, että mikä on tämän P-suuruus tämän V:n avulla ilmaistuna, niin saadaan täsmälleen lauseke, joka ilmoitetaan suppean suhteellisuusteorian tulokseksi, ja joka itse asiassa Einsteinilla oli käytettävissään, koska Kaufmann oli elektroneja kiihdyttämällä niin pystynyt osoittamaan, että niiden liikemäärä kasvoi nopeuden kasvaessa tällä neliöjuurilausekkeen jaettuna, eli siis nopeammin. No edelleen, kun käytetään yksinkertaista matematiikkaa, niin huomataan, että tuosta voidaan huomata, että nyt tässä uudessa suunnassa tätä lepoenergiaa vastaakin, vaan tuo huomattavasti lyhyempi energiapätkä. Sitten toisaalta, kun ilmaisemme tämän energiana, niin tästä liikemäärästä siellä kertomalla saadaan kokonaisenergia, joka niin ikään yleensä kuvataan yleisen suhteellisuusteorian lausekkeena. Tämä on mulle hyvin läheinen ilmaisutapa, koska silloin vuonna 1996, kun oivalsin tämän dynaamisen universumin mahdollisuuden, niin tilanne lähti juuri tässä alla olevasta kaavasta liikkeelle, kun huomasin, että meillähän kokonaisenergia muodostuu liikemäärän mc ja p ortogonaalisummasta, eli ikään kuin toisia vastaan kohtisuorista liikemääristä. Ja näin ollen, niin jotta meillä voisi olla liikemäärä tässä neljännessä ulottuvuudessa, eli avaruussuuntaa vastaan, niin me ei mielellään sitä silloin nimitetä ajaksi, vaan me hyväksytään se, että se on c kertaa t, eli se on metrejä ja meillä on tämä nopeus. No, jos jatkamme tällä yksinkertaisella tavalla, niin me huomataan, että asiasta avautuukin vielä hyvin paljon enemmän. Suhteellisuusteoriahan ei kytke paikallista liiketarkastelua muuhun avaruuteen. Se on luonteeltaan paikallisteoria, mutta dynaamisen universumin lähtökohtana on ollut se, että kaikki tämä lepoenergia, joka on tämän avaruuden liikkeen liikeenergia, on tasapainossa muun avaruuden gravitaation kanssa, ja tuon muun avaruuden gravitaatiokeskipiste, massakeskipiste, hän on tämän neljännen ulottuvuuden pallon keskipisteessä. Eli meillä on tällainen symmetriatilanne, ja kun nyt tähän rupeamme rakentamaan noita äsken havaittuja juttuja, lisätään siihen tuo liike avaruudessa, mitä se tarkoittaa, se pienensi meidän tätä lepoenergiakomponenttia. Miksi se pienenee? Tämä on erittäin mielenkiintoinen asia. Miksi se pienenee? Se on se työ, joka me tehdään liikkeen synnyttämiseksi. Ja itse asiassa, jos me haluamme ymmärtää sen voimakäsitteen kautta, niin mehän huomaamme, että jokainen liike avaruudessa, joka on nyt tämän pallon tangentiaalinen pintasuunta, niin se on keskeisliike tämän neljäulotteisen keskipisteen suhteen ja synnyttää näin ollen keskeisvoiman, joka kumoaa osan tuosta gravitaatiovoimasta. Energiana ilmentettynä se kertoo sen, että tämä liike, tätä kineettistä energiaa, eli tämän liikkeen antavaa energiaa, jota kuvaa tämä nuolenpätkä tässä, niin sen tämä reaaliakselin komponentti, se antaa tuon lisäyksen tuonne liikemäärään, mutta sen imaginaarikomponentti, tämä neljännen ulottuvuuden komponentti, on tarkkaan ottaen se työ, mikä me olemme tehneet avaruuden kaiken muun muassa gravitaatiota vastaan. Ja tämähän on ihan tasan tarkkaan Machin periaate, jonka hän päätteli filosofisin perustein silloin reilut 100 vuotta sitten. Samalla se merkitsee sitä, että inertia ei ole massan ominaisuus, niin kuin fysiikassa yleensä ajatellaan,
vaan inertiatyö on suora seuraus tästä rakenteesta ja siinä vallitsevasta nollaenergiatasapainosta. Mennäänpä sitten yksi pykälä eteenpäin. Tämä on erityisen merkittävää tietysti siksi, otetaan toi nyt vähän välkytetään, niin huomaatte mitä tapahtuu. Kas noin, eli atomikellon käyntinopeus on suoraan verrannollinen tähän lepoenergiaan, tai jos ollaan ihan tarkkoja, niin se on verrannollinen lepoliikemäärään, johon palaan vähän myöhemmin, mutta oleellisesti tässä kuviossa se on verrannollinen tuohon nuoleen. Ja tästä nähdään, että mitä suurempi meillä on nopeus, sen pienemmäksi jää tämä nuoli ja sen hitaammaksi käy tuo atomikellon käyntinopeus. Ja kuinka ollakaan, niin tämä yhtälö näyttää taas ihan samanlaiselta kuin se, johonka päästään tämän Lorentz-muunnoksen kautta suhteellisuusteorian lähtöolettamuksilla. Mutta nyt sille löydettiin fysikaalinen syy. Se fysikaalinen syy oli siinä, että kun käytämme liikemäärää avaruudessa, niin kun jotain saadaan, niin se on jostakin pois. Tämä on tämä kirjanpitoperiaate, niin kaikkea ei saa. Kun me käytämme energiaa täällä avaruussuunnassa, niin me joudumme luovuttamaan jotakin silloin tuossa neljännen ulottuvuuden suunnassa, ja näinhän tuo menee. Eli yhtälöt näyttävät samanlaisilta, mikä muuttuu. Suppea suhteellisuusteoria kertoo, se on kinemaattinen tarkastelu, siinä postuloidaan suhteellisuusperiaate ja siinä postuloidaan aikadilaatio, mikä tarkoittaa sitä, että sovitaan, eli postuloidaan, että liike hidastaa ajankulkua eräänlaisena faktana. Ja kun se on suhteellisuusteoria, se kuvaa liikettä suhteessa havaitsijaan, jolloin nämä kaksi havaitsijapeilikuvaa sitten joutuvat pohtimaan, että kumpi meistä liikkuu ja kumpi on paikallaan. Tästähän on tämä kuuluisa kaksoisparadoksi, kuvaa juuri tätä tilannetta. Ja siihenhän on varmaan hyllykilometrettäin enemmän tai vähemmän hyviä selityksiä, millä se saadaan sitten perusteltua, että jompikumpi niistä liikkuu. Yleensä tämä perustelu lähtee siitä, että toinen lähtee avaruusmatkalle ja palaa takaisin, ja sitten sanotaan, että kun se kääntyi siellä, niin se koki kiihtyvyyttä, ja tämän takia niin tämä tarkastelu ei kuulukaan suppean suhteellisuusteorian piiriin, joten asia tulee sillä tavoin todistetuksi. Kyllä jonkun verran parempiakin selityksiä löytyy. Oleellinen ero tässä dynaamisessa universumissa se, että liike, ensinnäkin tämä on dynaaminen tarkastelu, jossa nähdään, että energian säilyminen johtaa siihen, että liike avaruudessa pienentää objektin lepoenergiaa, joka liittyy siis tähän liikkeeseen neljännessä ulottuvuudessa. Ja mikä on erittäin tärkeää, on se, että liike ei ole suhteessa havaitsijaan, vaan liike suhteutuu siihen tilaan, josta se liikkeen energia on saatu. Se on se nollatila, jossa se liikkeen energia on ollut ensin nolla, ja kun se tuodaan se energia siihen, niin sen liikkeen ominainen, se kuvaavin ominaisuus on siis se liikkeen energia, eikä sen suhteellinen nopeus havaitsijan. Havaitsija saa olla missä haluaa. Mutta on huomattavaa, että se tärkein olosuhde, jossa suppeaa suhteellisuusteoriaa sovelletaan, on esimerkiksi kaikki hiukkaskiihdytin kokeet ja yleensäkin laboratoriossa tehdyt kokeet. Ja silloinhan siinä tapahtuu niin, että se kiihdytys, se liike otetaan siitä laboratoriossa olevasta laitteesta ja lepotila on se tila, jossa laboratorio on, vaikka laboratorio sitten kiertää maapallon mukana rotaatiossa ja kiertää myöskin maapallon ympäri, mukana auringon ympäri ja koko aurinkokunta linnunradan ympäri. Mutta on oleellista, että se liike katsotaan sieltä, mistä se on saatu. Ja tämä on siis sellainen äärimmäisen tärkeä ero. Suppea suhteellisuusteoriaahan 70-luvulla yritettiin soveltaa myöskin lentokoneisiin
sijoitetuille atomikelloja. Lentokoneet kiersivät maapallon itäkautta ja länsikautta, ja näistä tuloksista sitten voitiin päätellä, että ei se nyt ollutkaan suhteessa lähtölentokenttään. Tästä tuli epäsymmetrinen tulos, vaan me jouduimme tarkastelemaan kunkin liiketilan erikseen sen referenssikello, lentokentällä olleen referenssikello, jolla oli se maapallon pyörimisliike, ja sitten itään suuntautuva lentokone, johon nopeuteen summautui se alkunopeus siitä maapallon pyörimisestä, ja sitten länteenpäin jo hitaampi nopeus. Eli siinä osoittautui, että tämän havaitsijaan suhteutetun nopeuden kanssa joudutaan ongelmiin. No, tässä nyt todettiin, että me saatiin nyt johdettua hyvin yksinkertaisella tavalla, ainakin yksinkertaisella sitten, kun niitä on vähän aikaa pohtinut. Yleensä aina näin siinä käy. Ja seuraavana on sitten, miksi massakeskuksen läheisyys hidastaa atomikellon käyntiä. Sehän on tämä niin sanottu gravitaatio sinisiirtymä silloin, kun viedään tuo lähde maapallon yläpuolelle. Ja yleinen suhteellisuusteoria hoitaa asian sillä, että me pystymme päättelemään näistä kenttäyhtälön ratkaisuista, että massa kaareuttaa aika-avaruutta. Se on siis, siinä yhdistyy vähän dynamiikkaa ja vähän metriikkaa, mutta me voitaisiin havainnollistaa sitä sille, että kaukana massakeskuksessa meillä on taipumaton avaruus, niin meidän aikamme kulkunopeutta kuvaa tämä nuoli T0. No, nyt kun avaruus kaareutuu, niin paikallinen neljäs ulottuvuus saakin sitten uuden suunnan, ja tämän T0:n komponentti tämän kaareutuneen avaruuden neljännen ulottuvuuden suunnassa on sitten lyhyempi. Se voidaan ilmaista vaikka, että se on T0 kertaa kosiini tuo kulma. Ja mitä lähempänä massakeskusta ollaan, sen enemmänhän tuo avaruus on kaareutunut. Ja näin ollen niin päädyttiin siihen, että avaruuden kaareutuminen hidastaa ajan kulkua, ja jos siellä sattuu olemaan kello mukana, niin kellon käynti sitten hidastuu. Dynaamisessa universumissa lähdetään jälleen tuosta samaista. Meillä on tämä liikkeen energian ja gravitaation nolla-energiatasapaino. Jos nyt halutaan, että me saataisiin synnytettyä nopeus kohti tätä massaa, niin kuin me tunnetusti saadaan, että tämä massa synnyttää avaruuden suuntaisen gravitaatiovoiman, niin sehän tarkoittaa silloin sitä, että jotta tämä C0 säilyisi, niin me joudumme silloin tosiaan energian säilymissyystä kaareuttamaan tätä avaruutta, jotta me saadaan tämä nuoli kohti tätä paikallista massakeskusta M-tapahtumaa. Eli tämä on se vapaan pudotuksen nopeus, saadaan nyt komponenttina tästä C0:sta, ja sen kustannuksella sitten paikallinen valon nopeus hidastuu. Ja jos paikallinen valon nopeus hidastuu, niin sehän tarkoittaa sitä myöskin, että tämän paikallisen massan lepoenergia ja siellä olevan atomikellon värähtelijä, elektronin lepoenergia pienenee, jolloin atomikellon käynti hidastuu. Eli nyt voimme perustaa tuon atomikellon käynnin hidastumisen. Meidän ei tarvitse syyttää ajan hidastelua, vaan me voimme sanoa sen, että se johtuu siitä, että tämä kellon energiatila on muuttunut. Eli se on joutunut alueelle tämän vapaan pudotuksen nopeuden saadakseen, niin se on joutunut alueelle, jossa on luovuttu tuosta C0:sta tinkimään, ja meillä on valonnopeus sitten pienempi. Tähän liittyy sitten suoraan näitä muita suhteellisuusteorian ennusteita, kuten valon taipuminen ja niin sanottu Shapiro-viive.
Sapiro-viive, joka yksinkertaisesti mitattuna tarkoittaa sitä, että valo kulkee hitaammin massakeskuksen lähellä, joskin se nykyisin selitetään sillä, että se kohtaa siellä hidastunutta aikaa, että se ei sen vuoksi pääse kulkemaan samalla nopeudella. Tämä vastaava yhtälö, joka ilmaistaan ajan avulla tässä suhteellisuustyön tämän Schwarzschildin ratkaisusta, niin tämä kakkonen, se on täällä nelijuuren sisällä, näiden likiarvot ovat tavattoman lähellä toisiaan, jopa niin lähellä, että tässä maapallon lähiavaruudessa ero näiden kahden lausekkeen välillä näkyy jossain vasta 18 tai 20 desimaalin kohdalla. Eli niin kuin satelliittikokeissa tämän yhtälön testaaminen on vaikea, siis tämän eron huomaaminen. Kuitenkin tästä aika-avaruudesta usein piirretään tämän tapainen kuva, joka vastaa täysin tätä metrisen neljännen ulottuvuuden pohjalta piirrettyä kuvaa. Tässä DU:n pohjalta piirretyssä kuvassa me silloin suoraan tunnistetaan, että aurinko on neljännessä ulottuvuudessa tuolla syvempänä kuin maapallo ja planeetat. Ja pystytään itse asiassa laskemaan se jopa kilometreinä. Muistaakseni se oli jotain 26 000 kilometriä syvemmällä kuin maapallo. Se on aika vähän, jos ajatellaan, että maapallon halkasijahan on 12 000 kilometriä. Se on pari maapallon halkasijan verran. Eli ei tämä kovin iso kuoppa ole tämä, mistä tuo aurinko sijaitsee. No mennäänpäs eteenpäin. Tässä on nyt vielä yhteenveto sitten näistä aika-asioista. Eli suhteellisuusteoriassa on lähdetty siitä, että postuloidaan suhteellisuusperiaate, ekvivalenssiperiaate ja sitten lisäksi valonnopeuden ja massaobjektin lepomassan vakioisuus. Ja edelleen postuloidaan liike- ja gravitaatiotila havaitsijan suhteen muuttaa ajan kulkua. Nyt kuitenkin esimerkiksi tässä Schwarzschildin ratkaisusta, josta tämä yhtälö saadaan, niin Schwarzschildin ratkaisu sisältää de facto alkuehtona ja reunaehtoina ikään kuin havaitsijan ja lepotilan sijoittamisen ei-pyörivään maapalloon ja kauaksi maapallon gravitaatiosta. Eli siinä de facto käytetään silloin samaa, mitä DU avaa suoraan tässä maapallon gravitaatiokehyksessä. Eli nyt tämä nollaenergiatasapaino, paikallinen liike ja gravitaatio avaruudessa pienentävät objektin lepoenergiaa. Nyt me emme tarvitse mitään lisäolettamuksia. Tämähän on tämä lepoenergian pienentäminen saatiin suoraan tuosta nollaenergiatasapainosta. Ja sen jälkeen voidaan tukeutua kvanttimekaniikan yhtälöön atomaarisen värähtelijän taajuudesta. Se on kvanttitilojen energiaero, siis värähtelevän elektronien lepoenergia kertaa tuo kvanttietäisyys ja jaettuna Planckin vakiolla. Ja kun katsotaan tarkemmin Planckin vakiota, vaikkapa Maxwellin yhtälöitä hyödyntäen, niin kuin olen sen tuossa kirjassani esittänyt, niin me huomaamme, että Planckin vakion sisällä on yksi C, jolloin me mieluummin otamme sen ulos sieltä ja korvaamme Planckin vakiolla tällaisella pelkistetyllä Planckin vakiolla H0, jolloin me voimme supistaa tuolta tuon C toiseen pois ja me näemme, että todellakin atomikellon taajuus on suoraan verrannollinen sekä elektronin lepomassaan että paikalliseen valonnopeuteen. Massaan me muodollisesti ja oikeastaan perustellusti jopa voidaan sanoa, että näin se näyttäytyy, niin vaikutamme liiketilan avulla ja tähän C:hen, eli valon nopeuteen, me vaikutamme tämän gravitaatiotilan avulla. Ja niille tulee täysin yksiselitykset selitykset ja saadaan hyvin kaunis yhtälö, joka sitten kuvaa tätä kellonkäyntiä. Itse asiassa tähän sisältyy erittäin suuri lisäarvo siitä, että koska dynaaminen universumi lähtee koko avaruudesta, me voimme nähdä, että me olemme mukana monenlaisissa liikesysteemeissä.
me olemme näissä galaksiryhmien liikkeissä, me olemme linnunradan liikkeessä mukana, meidän aurinkokuntamme liikkuu linnunradassa, meidän maapallomme liikkuu aurinkokunnassa ja sitten meidän laboratoriomme vielä pyörii tässä maapallolla. Ja itse asiassa me voimme aina suhteuttaa tuon oman gravitaatio- ja liiketilan tämän isäntäkehyksen, näitä nimitetään energia, voimme nimittää energiakehykseksi, ja sitä kautta niin me voimme ketjuttaa liiketilamme tai gravitaatio- ja liiketilamme, eli energiatilamme, tänne lepotilaan kuvitteellisessa homogeenisessa avaruudessa, eli eräänlaisessa referenssitilassa tai lähtötilassa, jos näin halutaan sanoa. Ja näin ketjuttamalla niin meillä on nyt sekä paikallinen leporeferenssi, joka tulee sieltä, missä se paikallisesti on saatu se liike. Ja sen lisäksi, kun me huomioimme kaikki ne liikkeet, joihin me osallistumme näiden liikejärjestelmien kautta, niin meillä on myöskin määriteltävissä tällainen absoluuttinen lepotila, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että objekteilla ei ole avaruuden suuntaista liikettä, on ainoastaan se neljännen ulottuvuuden laajenemisliike. Ja sitten mennään, vähän sieltä tuli nämä yhtälöt vielä kaikille teille, jotka ovat näistä yhtälöistä erityisen kiinnostuneita, niin näytettäköön ne nyt tässä vielä. Ne kyllä löytyy näistä sitten näistä dokumenteista. Eli nyt me voimme sitten vähän niin kuin yhteenvetona katsoa näitä vaihtoehtoja todellisuuden kuvaamiselle. Suhteellisuusteoria, se on paikallisteoria, joka asettaa havaitsijan lepotilaan ympäröivän aika-avaruuden suhteen. Eli sen havaitsijalle muodostuu sellainen todellisuus, joka lähtee suhteessa havaitsijaan. Se on vähän sama kuin ptolemaiolainen tähtitieteilijä, joka tarkasteli tähtitaivaan planeettojen ja kiintotähtien, auringon ja kuun liikettä itseensä nähden. Ajan ja etäisyyden yksiköt havaittavan objektin havaintokehyksessä määräytyvät kyseisen havaintokehityksen gravitaatio- ja liiketilaista havaitsijaan nähden. Toivottavasti tämä ei ollut liian mutkikkaasti sanottuna, mutta kun yritän yhdistää selkeyttä ja täsmällisyyttä ja yksinkertaisuutta, niin jossain kohtaa on sitten kompromissin paikka. Dynaamisessa universumissa asiat näkyvät näin. Se on kokonaisvaltainen teoria. Se lähtee kokonaisuudesta, jossa havaitsijalla on tunnistettava liike- ja gravitaatiotila. Niin kuin me äsken katsottiin sitä sisäkkäisten energiakehysten järjestelmää, niin meillä on määrätty tila. Eli jokaisella liiketilalla, jokaisella gravitaatiotilansa on historiansa. Ja se on tämän energiakäsitteen, niin kuin energian säilymisen, seuraamisen yksi nimenomainen suuri vahvuus on se, että me voimme jäljittää sen energiatilan, jossa me olemme. Ja bonuksena tässä saadaan palkkiona se, että meillä tämä ajan ja etäisyyden vääristymä, joka tarvitaan tähän havaitsijakohtaiseen todellisuuteen, niin voidaan jättää pois. Eli ne ovat kaikille aika ja etäisyydet ovat kaikille yhteisiä koordinaatista suureita, ja voidaan vastata tähän vanhan tietosanakirjan kysymykseen, mitä, missä, milloin. Eli kaikilla tapahtumilla on ajan hetki ja paikka, ja on jokin, joka tapahtuu. Ja sitten mennään tästä eteenpäin. Katsotaan, mitä sieltä tulee. Katsotaan, että mitä se tarkoittaa koko avaruuden kohdalta, jos havaitsija asettaa itsensä keskelle. Näinhän se käytännössä on, että me sanomme, että alkuräjähdys näkyy etäisyyden c kertaa t, eli 13,8 miljardin valovuoden päässä jokaisessa suunnassa, aivan niin kuin me näemme tämän taustasäteilyn tasaisesti joka suunnassa. No nyt jos täällä avaruudessa sattuisi kaukaisella eksoplaneetalla olevan toinen havaitsija, niin hänen todellisuutensa rakentuisi sitten sen pisteen ympärille.
Se oli havaitsija B, sieltä löytyy ehkä vielä havaitsija C ja havaitsija D. Ja enempää en tähän nyt sitten piirtänytkään, mutta se kertoo sitä, että kaikille yhteistä todellisuutta meidän on hyvin vaikea synnyttää tältä pohjalta. Dynaamisessa universumissa tilanne on vaan toisinpäin, että havaitsija onkin täällä reunalla ja lähtöpiste on keskellä. Ja tämä samainen R4, josta puhutaan tuossa kohta vähän lisää vielä, koska tämä on tavattoman kiinnostava suure. Eli tämä on se niin sanottu Hubblen etäisyys tai Hubblen säde, joka on yhtä suuri kuin tämä C kertaa T. Eli jos tämä laajeneminen tapahtuisi koko aika valon nopeudella, niin silloin ajassa T syntyisi tämä 13,8 miljardissa vuodessa, syntyisi tämä 13,8 miljardin valovuoden etäisyys. Ja nyt kun me sijoitetaan tänne näitä muita havaitsijoita, niin ne ovat yhtä lailla täällä ympäri tätä palloa, mutta itse asiassa optisesti hehän näkevät joka suuntaan tätä palloa, valo kulkee tämän pallon pintaa myöten, ja kun jokaisessa kolmessa avaruussuunnassa me voimme piirtää tämän saman pallon, niin havainto siitä, että taustasäteily näyttäytyy joka puolella tasaisesti, niin toteutuu aivan yhtä lailla. Mutta nyt meillä on kaikille yhteinen, yksiselitteinen todellisuus. Eli tässä suhteellisuusteoriassa voidaan sanoa, että avaruus laajenee kolmeen avaruussuuntaan havaitsijasta katsottuna ulospäin. Ja täällä tämä avaruus kolme pallona, joka tarkoittaa siis neliulotteisen pallon kolmeulotteista pintaa, niin se laajenee keskipisteestään lähtien tasaisesti joka suuntaan. Ja mehän tämä avaruus itse asiassa muodostuu täältä pallon kehältä ja pinnalta sitten. Tästä mä lisäisin tähän nyt pienen referenssin, just mitä nämä etäisyydet ja CT:t ja valon kulkuaikaetäisyydet tarkoittavat. Tämä on Wikipediasta otettu kuva, jossa on nyt tämä parikymmentä vuotta sitten tai vuosituhannen vaihteessa keksitty, löydetty, tarvittu pimeä energia, se on tämä omega lambda, ja on todettu, että eräät erikoisesti silloin nämä supernova-havainnot saadaan vastaamaan ennusteita, jos me annetaan tälle pimeälle energialle arvo 0,7, kun näiden tämän tavallisen tai gravitaatiomassan ja pimeän energian summa on 1. Ja katsotaanpas nyt tämä nykyinen tilanne tässä, niin se kuvautuu tällä käyrällä. Se on lähinnä violetti käyrä, joka osuu sitten tuohon lineaarisen käyrän viereen. Mutta otetaan se tuohon sivuun vähän tarkemmin. Eli nyt tämä on se yhtälö, josta tämä valon kulkuaikaetäisyys ja sitä kautta niin tämä ikä lasketaan. Ja nyt kun me annamme sille tarkkaan arvon 0,735, niin me voidaan nähdä, että silloin toteutuu tarkalleen tämä valon kulkuaika on yhtä kuin tämä C kertaa T. Eli se sovittaa tämän keskimääräisen laajenemisnopeuden valon nopeuteen C. Mutta mitä käykään sitten, jos me katsoisimme tilannetta täältä 20 miljardin vuoden kuluttua, tässä on siis aikaskaa, ja sovellamme tätä samaa yhtälöä siellä, niin me olemmekin sitä mieltä, että jälleen tämä keskimääräinen laajenemisnopeus on yhtä kuin C, ja sehän johtuu siitä, että tämän valon kulku, tuon integraalin arvo, tämän pimeän energian arvolla 0,735 on tarkalleen 1. Tämä on mielenkiintoinen kysymys. Nyt tietysti voidaan spekuloida sillä, että,
että onko nyt sattumaa, että se tällä hetkellä täsmää, että onko tuo pimeä energia ollut erilainen, sen osuus ollut erilainen menneisyydessä, tulevaisuudessa. Mutta jos se tähän mennessä on ollut tämä 0735, niin me saadaan tämä täsmäys suoritettu. Tämähän tarkoittaa sitä, että kun äsken totesimme, että jokaisella havaitsijalla on oma yksilöllinen historiansa, niin jokaisessa paikasta kuvautuu erilainen erilainen todellisuus, niin myöskin jokaisella hetkellä kuvautuu erilainen historia, koska tämän pisteen kohdalta tarkasteltu historia sanoisikin, että tuolla nykyhetken kohdalla niin meillä olisi jonkun verran suurempi tuo R4 tai RH-avaruuden tuon Hublen säteen arvo. Siinä on mielenkiintoista mietittävää. Tässä dynaamisessa universumissa, joka perustuu energian säilymiseen, niin siellähän tämä laajenemisnopeus, eli C, niin sehän on alussa ollut hyvin suuri, joka antoi silloin alkuun sen hyvin suuren energian myöskin, ja se tasaisesti pienenee. Mutta mikä on mielenkiintoista, että kun täältä jätetään tämä omega lambda nollaksi, joka oli 90-luvun loppuun asti vallitseva teoria, niin se on niin sanottu Einstein de Sitter-malli, joka on muistaakseni vuodelta, oliko se 32 tai 33, viime vuosisadan puolelta, niin se antaa täsmällisen saman dynamiikan kuin Dynamic Universe, koska se perustuu gravitaatioenergian ja liikeenergian säilymiseen. Toisin sanoen, että kun avaruus laajenee, se tekee työtä omaa gravitaatiotaan vastaan, ja näin ollen se hidastuu. Kun heittää palloa ylöspäin, niin se tunnetusti hidastuu. Otetaan pieni yhteenveto sitten, miltä tämä tilanne näyttää. Historiallisesti nykyisiin teorioihin on päästy hyvin moneen vaiheen kautta, joka on osittain looginen ja hyväksyttävä ja ymmärrettävä syy sille, että asiat ovat kehittyneet verrattain monimutkaiseksi, koska on lähdetty tavallaan niin kuin pala kerralla kehittämään näitä asioita. Totean, että ilman tätä hahmotusta, mitä tämä nykyinen teoria olisi tuottanut, ei olisi missään tapauksessa ollut mahdollista nähdä tätä kokonaisvaltaista kuvaa, joka on eräänlainen totaalinen suursiivous tästä postulaattien ja teoriarakenteiden viidakosta, johon me olemme joutuneet. Eli nyt me sen sijaan, että lähtisimme liikkeelle voimatasapainoista, me lähdetään energian säilymisestä, ja niin kuin tuossa aikaisemmin mainitsin, niin se tavattoman suuri asia siinä on se, että siinä nähdään tämä jatkuvuus, että uusi tapahtuma voidaan kytkeä menneeseen. Siinä on kirjanpito alusta lähtien, energiakirjanpito. Tämä nollaenergiaperiaatehan on oleellisesti ottaen kirjanpito siitä, että paljonko on maksettu siitä, mitä on saatu. Aivan niin kuin missä tahansa kirjanpidossa asiat kuuluu hoitaa. Niin kuin tästä näkyy, niin kosmologian osaltahan tässä on kaikkein ehkä suurin uudelleenarvioinnin paikka, koska nykyiseen kosmologiaan on jouduttu alun perin taivaan mekaniikan ja Newtonin mekaniikan ja suhteellisuusteorian kautta. Eli siinä on jouduttu aika paljon erityyppisiä asioita yhdistämään toiseensa. Ja se näkyy siitä, että kuinka dramaattisesti asiat yksinkertaistuvat. Tässä on nyt kuvaus nyt näistä laajenevista avaruuksista. Tässä on tämä standardimallin mukainen ja DU-mallin mukainen. Ja kosmologisia, tämmöinen tärkein etäisyysmäärite on co-moving distance, joka on siis kohteen tämänhetkinen etäisyys. Et nyt kun tämän kartion keskiakseli on niin kuin ajan suunta, niin mitä kauempa ylempänä täällä ollaan, niin sen pidemmälle aikaa on kulunut. Eli kun alussa havaitsija on kohdassa B ja
ja kohde, havaittava kohde kohdassa A, niin tällä hetkellä havaitsija on kohdassa B ja kohde on kohdassa A. Ja tämä mukana seuraava etäisyys, niin se on niitä ensimmäisiä etäisyysmääritteitä, jotka saatiin suoraan siitä Alexander Friedmanin kenttäyhtälön ratkaisuista silloin 20-luvun alussa. Niin kuin näkyy, niin tämä yhtälö nyt dynaamisessa universumissa korvautuu näin yksinkertaisella lausekkeella. Ja toinen tärkeä etäisyysmääritelmä on, kuinka pitkä on valon kulkutie, kun se on alussa lähtenyt taivaltamaan tätä lyhyeltä näyttävää matkaa, ja matka on niin kuin pidentynyt sitä mukaan, kun matka on edistynyt, mutta summa on ilman muuta silloin kuitenkin pienempi kuin tämä mukana seuraava etäisyys. Dynaamisessa universumissa, miten se nyt noin meni? Tämä meni. Joo, light of travel distance, olihan se tuolla se yhtälö. Niin tämä yhtälö korvautuu nyt näin yksinkertaisella lausekkeella. Ja sehän on aina mukava, jos päästään yksinkertaisilla yhtälöillä eteenpäin. No sitten havaintojen kannalta äärimmäisen tärkeä määrite on tämä valon kirkkaus, havaittava kirkkaus. Ja nyt lähdetään tästä alkuperäisestä nykyisin käytössä olevasta lausekkeesta, joka on peräisin Tolmannin vuoden 1930 julkaisuista. Ja tämä on ollut hyvin mielenkiintoinen tilanne, hyvin haasteellinen tilanne. Kaikki on ollut uutta. Käsitys siitä, että avaruus laajenee, oli uusi. Suhteellisuusteoria sekä suppea että yleinen oli uusi. Ja kvanttimekaniikka ja Planckin yhtälöt, kaikki oli uutta. Ja sitten piti vielä ymmärtää, että millä tavalla mahdollisesti Doppler-efekti tähän liittyy, kun nämä kohteet näyttävät etääntyvän toisistaan. Erittäin fiksuna tieteentekijänä Tolman kirjoittikin tänne, että ilmeisesti meidän pitää käyttää tässä tätä tämänhetkistä etäisyyttä tämän kirkkauden arvioinnista, ja ilmeisesti siinä pitää huomioida myöskin Planckin yhtälö, joka sanoo, että aallonpituuden kasvu pienentää energiaa. Ja vielä sinne pitäisi ottaa sitten Doppler-ilmiön mukaan. Tämä on sitten johtanut siihen, että etäisyys lasketaan tämän pitkän etäisyyden pohjalta, siis etäisyyden aiheuttama laimennus, se pinta-ala, jolleka tuo valo jakautuu. Ja sen lisäksi niin valon kulkusuunnassa niin tämä aallonpituuden kasvu sitten vaikuttaa toisessa potenssissa. Siellä on sekä tämä Doppler, sitä vähän eri nimikkeillä silloin nimitettiin näitä efektejä, mutta oleellisesti ottaen näin. Ja tämähän on siinä mielessä vähän ongelmallinen, jos me ajatellaan, että käytännössähän tässä, koska tuokin pienenee etäisyyden neliön verrannollisena, siis aiheuttaa pienenemistä, ja tämä aiheuttaa pienentämistä tämän nykyisen etäisyyden neliöön verrattuna, kun kuitenkin tilavuus kasvaa vain kolmanteen potenssiin verrannollisena, niin näyttää siltä, että siinä vähän ikään kuin hukataan energiaa. Kun DU:ssa olen johtanut tämän vastaavan lausekkeen, niin siinä käytän etäisyytenä tätä optista etäisyyttä. Se on se todellinen matka, jonka valo on kulkenut ja aiheuttanut sitä pinta-alan laajenemista. Ja toisaalta sitten tässä tätä kulkusuuntaista laajenemista vaan kertaalleen, koska on selvästi osoitettavissa, jota nyt en tänään lähde perustelemaan tarkemmin, niin että Planckin yhtälöä ei pidä ottaa kulkevan aallon energian laimenemiseen, sillä se kuvaa emissiokonversiota, ei kulkevan aallon itseisominaisuutta. Kun näistä sitten johdetaan se mitattava suure, joka on magnitudi, joka on siis voidaan sanoa kirkkauden käänteisarvo, niin päädytään standardimallissa tämän näköiseen lausekkeeseen, ja DU:ssa
aika paljon lyhyempää lausekkeeseen. Tuo on käytetty referenssikirkkaus, joka on näissä tietysti sama. Ja sitten tämä loppuosa korvautuu tässä DU:ssa tuolla yksinkertaisella lausekkeella. No katsotaan, miten nämä sitten toimii. Nyt en lähde näitä hyvin yksityiskohtaisesti käymään lävitse. Tämä esitys julkaistaan siellä seuran verkkosivuilla ja voitte sitten siellä tutkia tarkemmin ja nämä vastaavat asiat löytyy sieltä myöskin Physics Foundation Societyn Dynamic Universe-sivustolta. Tässä on hyvin ansiokas taulukko, miten eri aallonpituuksiin viritetyt filterit ottavat vastaan näitä eri etäisyyksiltä tulevaa valoa. Ja näin ollen niin selvästikin täällä mitä pidempialtoiselle aallonpituudelle tämä filteri on viritetty, niin sen kaukaisempiin kohteisiin se sitten parhaiten sopii. No nyt tässä olen vaan vienyt nämä kaikki arvot tähän käyrästöön. Ja nyt jos me haluamme tietää, että mikä on se kokonaisenergia, kokonaisvalomäärä, joka sieltä saadaan, niin me silloin summaamme kunkin filterin parhaan alueen, eli se on tämä verhokäyrä, joka yhdistää sitten nämä kaikki käyrät. Eli tämä lukuarvo, se on logaritminen asteikko, mutta se mitä korkeampi lukuarvo, sen himmeämpi on tämä havaittu valo, ja sen kauan mitä suurempi on zeta, sen kauempana on tuo kohde. No katsotaan sitten miten, eli ennusteenhan pitäisi osua tähän polometriseen magnituudiin. Ja DU-ennuste, tämä yksinkertainen ennuste tässä, osuu siihen suurella tarkkuudella. Mutta entäs sitten tuo toinen, jossa me huomattiin, että siellä näitä vaimennusta tapahtuu enemmän sekä valitun etäisyysmääritteen että myöskin tuon Planck-ilmiön suhteen, niin ennuste osuukin tuonne. Ja tässä on tuo. Ja mitenkäs tämä selitetään? Selitys löytyy tästä. Käytännössä, nykykosmologia käytännöstä, havaitut magnituudit muutetaan emitterin lepokehykseen tällaiseen K-kertoimeen lisätyllä kertoimella. Tämä K-korjaus on sellainen, jolla korjataan alun perin 30-luvulta lähtien valokuvausfilmin spektrivastetta ja sitten tänä päivänä filterien ominaisläpäisyä. Mutta sinne lisätään siis tällainen huomattava tekijä kuin 5 kertaa logaritmi 1 plus zeta. Ja katsotaan nyt sitten, nyt kaikki havainnot, mitä kirjallisuudessa näkyy, ne on näille K-korjatuille, joille on siis havaintoa vaimennettu tekijällä 1 plus zeta toiseen. Niin sitten nämä havainnot tämän jälkeen näyttää tämmöiseltä. Sitten kun käytetään siihen standardiennustetta ilman pimeää energiaa, saadaan tämän näköinen käyrä, lisätään siihen tuo omega lambda tuolta 0,7, saadaan tuo oranssikäyrä tai punarteva käyrä. Ja entäs sitten DU, kun sitten joudun siihen ennusteeseen lisäämään sen 1 plus zeta toiseen, ja saadaan tuo sininen käyrä, joka tällä yksinkertaisella yhtälöllä osuu tarkalleen noihin pisteisiin, ja kun mä poistan nuo muut, niin me nähdään, että myöskin laskettuna niin se antaa jopa pienemmän neliösumman kuin parhaimmillaan sovitettu pimeän energian arvo tällä standardimallilla. Eli se on hyvinkin vakuuttava tulos. Katsotaan vielä yksi juttu tässä. Ja se on tämä, että minkälaisena, kuinka suurena meidän pitäisi nähdä eri etäisyydellä olevat kohteet. Tämä on tämmöinen suhteellisuusteorian kummajaisuus, joka tässä ennusteessa on otettu huomioon, joka käytännössä tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi tänä päivänä nähdä tuo kohde ikään kuin se olisi yhtä lähellä kuin se on ollut silloin, kun tämä valo on lähtenyt liikkeelle. Se tulee tästä näiden havaitsijoiden kaksisuuntaisuudesta, että A pitää nähdä B samalla tavalla, tai B pitää nähdä A samalla tavalla kuin A on nähnyt täällä B, eli se ikään kuin muistaa, millaisena se pitää nähdä.
Dynamic Universe on sitä mieltä, että se on suoraan tuo optinen etäisyys. Se on se optinen etäisyys, millä se kohde näkyy, ja silloin se kulmakoko määräytyy siitä, mikä on sen kohteen halkasia suhteutettuna siihen etäisyyteen. Ja katsotaan sitten, miltä ne näyttää. Tässä on havaintoja. Galaksien kokoa, eli tuo kulmakoko on niin kuin havaintoihin perustuma. Se on sitä suurempi, mitä on tämä numero täällä pystysuunnassa. Ja se on sitä kohde on ollut sitä kauempana, eli joka on mitattu tämän punasiirtymän Z-avulla. Ja tuolta näyttää se pistejoukko. Jos nyt laitamme siihen tämän standardiennusteen, niin tämän pistejoukon pitäisi mennä näiden käyrien väliin. No, se tuolla alkupäässä menee aika kauniisti, mutta tuolla kauempana se ei nyt sinne kovin hyvin mene. Sen sijaan täällä DU:ssa niin tuo yksinkertainen kaava johtaa suoraan euklidiseen näkymään, jolloin ne osuvat hyvin kauniisti tuohon pistejoukkoon. Ja tässä on tärkeä ero vielä, että tässä yleisen suhteellisuusteorian ennusteessa oletetaan, että nuo havaittavat kohteet, jotka tyypillisesti ovat galakseja ja kvasareita, eivät laajene avaruuden laajetessa, kun sen sijaan DU:ssa kaikki gravitaatiolla sidotut systeemit laajenevat suoraan verrannollisesti koko avaruuden laajenemiseen, joka sekin on ihan välitön suora seuraus tästä kokonaisenergian säilymisestä. No nyt tämä James Webb-teleskoopin havainnot, niin ne ovat sitten vielä oma juttunsa, että ne välittömät havainnot ilmeisesti ovat olleet suunnilleen jossain täällä. Ja nyt kun ne tulkitaan sitten tämän nykyisen mallin mukaan, niin ilmoitetut arvot menevät tänne kauas alas. Nehän poikkeaa sitten. Tässä tulee huomattava ero sitten kyllä tuolle ennusteelle, mutta DU:ssa, niin tässä nyt tähän suhtaudun määrätyllä varovaisuudella, mutta näyttäisi siltä, että nuo yli 10, punasiirtymän yli 10 galaksit, niin osuvat kuitenkin aika hyvin tähän samaan joukkoon, mikä nykymallin puitteissa on aika vaikeasti selitettävissä. Nyt ajattelin, että tällä erää niin pitäydyttäisiin näissä niin kuin suurissa linjoissa, ja lupasin tuossa kertoa, että entäs mitäs tänä päivänä sitten tapahtuu tämän asian tutkimisessa ja sen asian edistämisessä, niin tärkeä asia näkyy tässä. Tämähän ei kelvannut, tämä tutkimus, olen sitä eri vaiheissa tarjonnut erilaisin erillisongelmien oppilastöiksi ja muuten tuonne Helsingin yliopiston fysiikan ja kosmologian laitokselle, mutta kun tässä kuitenkin paneudutaan teorioiden ja teorian rakenteiden periaatteellisiin kysymyksiin, niin kiinnostus löytyy sitten Helsingin yliopiston filosofian laitoksella, ja niinpä saimme aloitetuksi siellä viime syksynä pienen hankkeen, jonka puitteissa on lähdetty kehittämään tähän DU:hun liittyvää pohdiskelua, jossa keskeinen teema näkyy kesäkuun alussa järjestettävässä konferenssin otsikossa Physics and Reality. Eli halutaan etsiä yhtenä mahdollisena lähestystapana tämä Dynamic Universe, niin yritetään etsiä mahdollisuutta kuvata havaittavaa todellisuutta ymmärrettävämmällä tavalla ja filosofisesti yhtenäisellä tavalla ilman, että joudutaan samanaikaisuuden suhteellisuuteen tai muihin hyvin vaikeasti loogisesti perusteltaviin selityksiin. Ja tämä löytyy sieltä. Mä olen laittanut tähän tämän linkin, niin pääsette tuohon konferenssin. Se järjestetään Portaaniassa, ja sinne tulee olemaan vapaa pääsy. Meillä on hyvin edustava joukko jo ulkomaisia esiintyjiä siellä, josta osa on tutustunut Dynamic Universeen etukäteen, ja osa tulee tutustumaan sitten, kun he saapuvat tänne meille paikan päälle, elleivät ole sitten käyneet sitä
sieltä nettisivustolta katsomassa. Ja nämä perusdokumentit tästä dynaamisesta universumista, niin nehän löytyvät tuolta physicsfoundations.org-sivustolta. Ja nämä kaikki sähkökirjat, nämä kaikki kirjat ovat sähkökirjoina vapaasti sieltä ladattavissa. Näitä kolmea kirjaa saa myöskin tuosta tiedekirjakaupasta, siitä Snellmanin kadulta, Säätytalon vierestä. Jaha, joo, luonnonfilosofian seura on kunnostautunut myöskin tuomalla näitä kirjoja näihin tilaisuuksiin, eli halukkaat voivat ostaa. Mihinkä hintaan liittyy seura on myynyt? Tai 15 euroa on tämä Tieteen lyhyt historia, Short History of Science, Dynamic Universe, se on 20 euroa. No niin, siellä on vähän painavampaa tekstiä sitten sisällä ilmeisesti. Hyvä näin. Ja nyt en käytä tällä erää aikaa pidempään, vaan kiitän kuulijoita tarkkaavaisuudesta ja vapautan kuulijat sitten kysyjiksi tai kommentoijiksi. Kiitos. Niin, kiitos Tuomo. Niin kuin sanoin, niin meillä on nyt tänään sitten historia havinaa ja voi jäädä historia tekemällä kysymyksiä. No niin, sieltä sanokaa aina nimen, niin sitten kysymys noin selkeästi. Joo, Juha Vuorio Oulusta. Voisin kysyä muutaman kysymyksen. Ymmärsinkö oikein, että kun aikaa kuluu, niin atomitilon käyntinopeus muuttuu? Kyllä, joo. Kyllä, kaikki hidastuu. Yleensä kaikkien fysikaalisten prosessien nopeus on suoraan verrannollinen tähän laajenemisnopeuteen. Ja näin ollen kaikki hidastuu. Myöskin planeettojen liikkeet hidastuvat. Ja se tarkoittaa myöskin sitä, että muun muassa aurinkokunta pikkuhiljaa laajenee. Ja siitähän kollegani Heikki Sipilä on tehnyt hyvinkin tarkkoja analyysejä. Ja siitä nähdään muun muassa, on helppo ymmärtää, miksi Mars-planeetalla on 3-4 miljardia vuotta sitten ollut juoksevaa vettä. Ja juuri tuohon liittyen, niin ymmärsinkö myös, että Planckin vakio muuttuu ajan myötä? Ei, no, nykyinen Planckin vakio sisältää sen C:n. Ja nyt jälleen me ota sitä C:tä ulos, niin silloin se muuttuisi. Mutta on hyvin havainnollista ottaa se Planckin vakio ulos sieltä. No, ja antaa se C ulos. Ja no, silloin me kappaleen säteily säilyy samana. Joo, katsotaanpas, oliko mulla muutama, odotas hetkinen, niin mennään tuohon. Kun tätä nyt kysyttiin, niin minäpä näytän tuolta sitten tuon. No. Aha, odista me sitten on. Se ei toimi nyt näin. Joo, mä en saanut sitä vetästä tuosta. Lataan sen uudestaan. No niin. Ja katsotaan nyt, pääsinkö mä tuonne. Tehdään niin, että mä menen kuitenkin tuohon äskeiseen ja mennään tänne. Sitten mä teen täällä nyt tämmöisen operaation, että mennään Display Settings ja sitten Extendi laitetaankin Duplicate ja Keep Changes, noin. Ja nyt te näette kaiken, mitä minäkin näen täällä. Se onnistui nyt sitten, niin nyt mennään tuohon. Ja tässä, jos mä näytän sen tuosta. Tämä on jostain mun aikaisemmasta esityksestä. Olen ottanut vähän aasinsiltaa Wilhelm Wienin Nobel-esityksestä 1911, jossa hän muistuttaa, että joskus oivalluksia syntyy, kun katsotaan asiaa vähän eri suunnasta ja erilaisella asiantuntemuksella ja taustalla. Jotenka käännytäänpä
radioinsinöörin puolelle ja kysytään, että mikä on pienin annos sähkömagneettista säteilyä, jonka antenni voi emittoida. Ja nyt ensimmäisenä radioinsinööri kysyy, että miksi Planckin yhtälö on kirjoitettu muotoon H kertaa F, eli vakio kertaa taajuus, sen sijaan, että se kirjoitettaisiin energia on vakio per jakso, jakson pituus. Eli tämähän kuvaa jo selvästi, antaa vihjeen siitä, että kysymyksessä on yhteen jaksoon kohdistuva energia. No, radioinsinööri tuntee hyvin Maxwellin yhtälöt, ja tämä lähtöyhtälö löytyy jokaisesta fysiikan alkeiskirjasta. Alkeiskirjasta, ja se ei tarvitse muuta kuin tuo dipoolivakio tuolla ilmaistaan elektronien määrän ja dipoolin pituuden avulla. Omegat muutetaan fx ja lambda sopivalla tavalla, ja permittiviteetti ilmaistaan permeabiliteetin mu nolla avulla. Ja näin me päästään ratkaisemaan tuo tehotiheys tuosta yhtälöstä. Siellä on vielä f toiseen, mutta yhtä jaksoa kohti, niin se onkin, tässä on Planckin vakion yksiköt, ja kun annamme tuolle lankayhtälöä, yhtälön 2/3 geometriakertoimelle arvon 1,1049, niin me saamme tarkkaan Planckin vakion, ja tuo H0 on nyt se, että me vapautamme tuon C tuolta Planckin vakiosta. Ja tällä on tavattoman iso merkitys sen vuoksi, että nyt me voimme ilmaista tuon yhden jakson energian suureen H0 per lambda, jonka yksikkö on kilogrammaa. Meillä on nyt kilogrammalla, tuli tällainen aaltokäsite kilogrammalla, kertaa C toiseen. Ja se on täsmälleen muodollisesti samanlainen kuin meillä ollaan totuttu ilmaisemaan massa partikkelilla. Ja tämä on äärimmäisen havainnollinen tapa sitten myöskin seurata erilaisia energiakonversioista, että mitä niissä vaihdetaan, että muuttuuko niissä tuo massa, eli aaltoluku tai aaltopituus, vai muuttuuko gravitaation mukana tuo valon nopeus. Eli tämä oli tarina siitä, miksi meidän on tärkeää tuo Planckin vakio pelkistää. Ja samalla siitä päästään myöskin siihen, että yhtä lailla tuon massaobjektin massa voidaan ilmaista H0 jaettuna Compton aallonpituudella, joka on fysiikassa hyvin tunnettu suure. Nykyisin se ilmaistaan siten, että se on koko Planckin vakio jaettuna C kertaa lambda C:llä tämä energia. Ja näin ollen, niin me tässäkin päästään tähän samaan MC toiseen, ja se lisää tämmöistä yleistä selkeyttä. No vielä yksi kysymys, tämä kosmisen taustasäteilyn synty, kun sehän ajatellaan, että se on 375 000 vuotta nykyisessä teoriassa alkuräjähdyksestä, niin onko päätelty, että mitä se on tuon VU-mallin mukaisesti, onko se suunnilleen sama aikajänne vai voiko sitä jotenkin arvioida? No nyt nykyinen teoria on paikallisteoria, että nämä Big Bangia lähellä olevat ilmiöt, niin ne päätellään ennen kaikkea suurenergiafysiikan antamien tulosten kautta, että mitä voisi tapahtua tämmöisessä hyvin suuressa energiatiheydessä, että millä tavalla, minkälaisia alkeishiukkasia voi syntyä ja milloin voi atomeita lähteä, että tämä Dynamic Universe, se luo erittäin hyvät olosuhteet aivan näille samoille päättelyille, mutta paljon suuremmalla energiatasolla, että ne voi tapahtua hyvin paljon nopeammin. No, itse asiassa täällä oli kysymys, oli hyvä nimi. Olli Santavuori, Porista ja psykologi ja tietokirjailija. Ajattelen näitä asioita vähän enemmän filosofian kannalta. Ja kysyisin siksi, että sitten siitä syystä, että tästä universumin käsitteestä ja sitten tästä laajentumisesta, niin kun sä ajattelet holistisesti, niin silloinhan on teoriassa on kysymys tietysti koko universumista, kyllä, kaikkeudesta. Jo. Aina kaikki on läsnä. Niin. Ja tämä alkupamausteoriahan, BB-teoria, jotenkin vähän sekoittaa ne käsitteet.
Niin, nythän se on dynaamisessa universumissa on se käännepiste, että kaikki on mennyt kokoon ensin ja sitten maksetaan tämä, se on niin kuin, se on jatkumon käännepiste, että ensin avaruus menee kokoon ja kerätään se energia ja nyt luovutetaan se takaisin. Eli me lähdetään niin kuin siitä lepotilasta ja palataan lepotilaan sitten lopulta. Niin, se on oikein, että se teoria on siitä kaikkeudesta. Mutta silloin tulee kysymys myös osa universumista. Niin onko mahdollista sitten, että erittellään myös osa universumeja, että olisi näitä alkupamauksia, olisi monta. Mutta se toinen kysymys vielä, niin tämä laajeneminen, niin jos siirrytään 3D-teoriasta 4D-teoriaan, niin että se aika ei ole ulottuvuus, eikö silloin mene pois se koko laajeneminen, että se sulaa pois, kun on 4. Mikä menee pois? No se laajeneminen. No, kyllä aika. Niin ei sinne tarvita enää mitään laajaa. Niin, aika on olemassa, että ajan avullahan me kuvataan muutosta ja nopeutta, ja ajan avulla kuvataan nopeutta avaruudessa aivan samalla tavalla kuin avaruuden itsensä nopeutta. Eli avaruus on kaikkialla käytettävissä oleva skalaari suure. Kyllä, mutta siis koko kaikkeudelle, niin se mitä tulee lisää, se on aika. Se ei ole materia eikä tila. On aikaa tulee lisää. Kun taas sitten osa universumille, niin sillä on alku. Se ei ole ikuinen. No mä en ihan osaa orientoitua tuohon osa universumin käsitteeseen. Mutta myös tuosta sun teoriasta, niin ilmeisesti sä et ollut sitä muuttanut mitenkään aikaisemmista, vaan sä vaan kerrot uusia tuloksia. Niin, tämä teoria on vähitellen tarkentunut ja täsmentynyt ja ennen kaikkea sitä on testattu, kuinka sen osumista havaintoihin. Että kyllä tämän teorian niin kuin nämä perusjutut ovat kyllä ihan säilyneet alusta lähtien. Että se on paljon on tullut lisää, monenlaisia uusia havaintoja on selvitetty. Esalla ja sitten täällä ja tuolla. Joo, siinä oli ainakin kolme. Esa Soini, kysyn kyllä sitä, että onko DU-malli esittänyt se kosmologia sillä tavalla syklinen, että tulee Big Bang, Big Crash, Big Bang, se oli se malli semmoinen. Joo, ihan mielenkiintoinen kysymys. Ja nyt jos matemaattisesti katsotaan, niin tämähän hyvin hitaasti edistyy sinne ääripisteeseen, että sitten me joudutaan filosofiseen kysymykseen, kuinka ääretön on ääretön. Ja kyllä mä pitäisin ihan mahdollisena sitä nyt, kun me huomataan, että massa on kuitenkin tämmöinen aaltoluonteinen, että sieltä se joku mittatikku löytyy. Ja myöskin sillä perusteella, että me ohitetaanhan me myöskin tämä singulariteetti. Ja ääretön on 1/0 ja 0 on 1/ääretön, että ne ovat peilikuvia toisilleen, että jos toinen ohitetaan, niin kyllä sitten luultavasti se toinenkin ohitetaan. Se oli Esan kysymys. Sitten oli sulla seuraava, joo. Niin neljäs kysymys. Jaakko Kestilä, vastasit kiitos esityksestä, vastasit mun kysymykseen hiukan tässä näin nollatavallisella kirjallisuustutkimuksella. Mut lähinnä mä olisin sellaista kysynyt, siis tietenkin jos sulla on niin kuin kirjallisuustutkimuksen kautta, niin on jonkunnäköinen niin kuin havaintosarja, ja sieltä kun lähtee K-kerroja pois, niin sehän fyysikkoa oikein se ilahduttaa insinöörinä, mä pidän K-kertaa, mistä se ottaa asioita huomattavasti. Mutta lähinnä sellaista mä olisin kysynyt, että oletko luonnostellut tai miettinyt sellaista jonkunnäköistä niin kuin empiiristä koeasetelmaa, jolla voisi tietyllä tavalla niin kuin, järkevästi niin, ja järkevässä aikafreimissä niin, tietyllä tavalla tehdä havaintoja ja EU-teorioiden välillä ja katsoa, että kumpi nyt osuu tarkemmin maaliin. Tämä on kanssa äärimmäisen hyvä kysymys ja se ongelmallinen vastaus on siinä, että jos ei suhteellisuusteorian
ennuste sellaisenaan osuu, niin siihen lisätään apuparametri, jonka avulla se osuu. Ja sen jälkeen sanotaan, että on löydetty esimerkiksi pimeä energia, ja siitä voi saada vaikka Nobel-palkinnon, niin kuin Adam Risselle kävi silloin 2004 tai joskus 2005. Tai... Eli olen huomannut sen jokseenkin toivottomaksi, että noin loogisesti ottaen on niin kuin jo olemassa olevassa havaintomateriaalista, niin siellä on vaikka kuinka paljon, jossa DU:n ennuste toimii sellaisenaan, ja yleisen suhteellisuusteorian ennusteessa joudutaan käyttämään määrättyä sovellutuskäytäntöä tai tunnettua hyvää tapaa, ihan lähtien jossain GPS-kelloista. Eli siellä ennustehan on mittaustarkkuudella sama näiden kellojen taajuudessa, mutta selitys siitä, että miksi se on semmoinen kuin se on, niin se on erilainen. Mutta esimerkiksi GPS-kelloissa niin insinöörit ovat tehneet tässä hyvin fiksun ratkaisun. Eli kun teoria on sitä mieltä, että kello käy nopeammin siellä avaruudessa tai kokee toisenlaista aikaa, niin siellä se sekunti lasketaan suuremmasta määrästä niistä Keesjoen kellon pulsseja. Ja mä en tiedä sitten, jääköön filosofeille pohdittavaksi se, että pystyykö ajan erilaisuus lisäämään niitä Keesjoen kellon pulsseja, koska kvanttimekaniikka antaa sille kuitenkin ihan yksiselitteisen lausekkeen sille kellon taajuudelle, ja se kellon taajuus saadaan tästä DU:n formalismista suoraan. Eli kyllähän tämä on nyt niin suora semmoinen vertailu kuin vaan voi olla. Et näissä suhteellisuusteorian ajatuskokeissa yleensä pidättäydytään puhumaan näiden eri liike- tai gravitaatiossa olevien kellojen taajuudesta. Sen sijaan olisi niin paljon selkeämpi, kun katsotaan kellojen kumulatiivista lukemaa. Niin meillä on hyvin helppo nähdä, että katsotaan kuinka monta pulsseja satelliittikello on vuoden aikana tuottanut ja kuinka monta pulssia maapallon kello on vuoden aikana tuottanut. Me voidaan määritellä vaikka tähtitieteellisen perustein se tarkistushetki. Niin vastaus on hyvin yksiselitteinen, että se avaruuden kello on tuottanut huomattavasti selvästi suuremman määrän niitä pulsseja samassa tarkkailuajassa. Mutta tämän tapaisia koeselityksiä ei kirjallisuudessa käytetä. Siellä käytetään ne sellaiset kuvaukset, joilla siinä viitekehyksessä ikään kuin pystytään ne selittämään. Ja niin kuin tuossa alussa totesin, niin onhan suhteellisuusteoria tuottanut matemaattisesti hyvin käyttökelpoisia tuloksia niin niillä, että saadaan kaikki nämä avaruusmatkat ja huipputarkat mittaukset suoritettua. Yksi huippuesimerkkihän on tämä, että planeettojen etäisyyksiä on mitattu edestakaisilla radiopulsseilla. Merkurista kiertävän satelliitin radan keskustaan etäisyyttä maapalloon, Marsin laskeutujan transponderin etäisyyttä. Ja kun sitä on seurattu useamman vuoden aikana, niin suora tulos tästä on se, että nämä etäisyydet kasvavat avaruuden laajetessa. Mutta kun näihin kellotuloksiin tehdään niin sanottu aivan sananmukaisesti Einstein-korjaus, niin sen jälkeen se Einstein-korjaus eliminoi sen havaitun, sen suoran mittauksen antaman etäisyyden kasvun. Ja lopputulos on, että tämä koe todisti, että aurinkokunta ei laajene. Tässä oli... Minusta tämä on äsken kyllä. Mä tutkin tätä asiaa, tätä artikkeli, missä oli tämä Einsteinin efekti. Niin siitä, se oli vain ensimmäinen ehdotus. Oikeastaan tästä syntyi semmoinen pitkä yritelmä synnyttää kaikkia erilaisia selityksiä. Ja sitten kun mitään yhteistä selitystä löydetty, niin sitten joku päätti tämmöistä ehdotusta, että okei, me määritellään se astronominen unitin vakios, eli maan ja aurinkon etäisyys. Ja sitten me ei tarvitse mitata sitä enää. Niin, hyvä. Joo, sitten jos mä
Mä oikeastaan mielellään jatkaisin vielä tähän insinöörinä vastaan insinöörimäiseen kysymykseen. Niin mehän tiedetään, että liikkeessä oleva atomi lähettää pidempi aallonpituista säteilyä. Ja me toisaalta tiedetään, että tämä säteilytaajuus on suoraan verrannollinen tähän Compton aallonpituuteen. Ja sitten me tiedetään edelleen, että Compton aallonpituus on suoraan verrannollinen Bohrin säteeseen. Ja näin ollen, niin sen sijaan, että liikkeessä oleva atomi kutistuisi liikkeen suunnassa, niin se laajenee hieman kaikissa suunnissa symmetrisesti. Näin siinä näyttäisi käyvän. Joo, no nyt ollaan sitten täällä oli jotain. Joko sen sai tuon päätöksen, niin otetaan tästä sitten. Joo, täällä oli. Oliko sulla siellä kysymys? Täällä on kysymys. Kummalla se on? Sieltä käsin. Voin vain. Olisin kysynyt tästä EU:n mukaisesta avaruuden geometriasta, siis näiden aika- ja aikakoordinaattien geometriasta, kun tuossa esitelmässä tuli, että ne on EU:ssa ne on universaalit ja kaikille havaitsijoille samat, niin eikös tästä nyt sitten seuraa, että esimerkiksi kun nopeuksia lasketaan yhteen, niin se tehdään lineaarisesti, siis Galileon menetelmällä, eikä epälineaarisesti Einsteinin menetelmällä. Eikö tästä sitten edelleen seuraa se, että me havaitsemme valon nopeuden suuremmaksi silloin, kun se valon lähde tulee meitä kohti, verrattuna siihen, että se etääntyisi meistä. Tulemmeko tässä nyt sellaisen eetteriteorian mukaiseen? Siinä havaitaan Doppler-ilmiö silloin. Siinä havaitaan Doppler-ilmiö, että jos valolähde tulee meitä kohti, niin mehän otamme ne nopeammin vastaan ne jaksot, eli taajuus kohdataan suurempana, aivan niin kuin äänessä meitä kohti tuleva. Kohti tuleva äänilähde nostaa taajuutta ja poistuva pienentää. Tämä ei ole ihan sillä tavalla parilla lauseella vastattava, niin kuin täydellisesti vastattava kysymys, koska me joudutaan silloin perehtymään tähän näiden energiakehysten kytkeytymiseen, millä tavalla ne kytkeytyy esimerkiksi massakeskuksensa liikkeeseen ja muihin. Ja sieltä me saadaan vasta ne lopulliset ratkaisut, mutta kyllä tässä niin kuin periaatteessa semmoiseen selkeään summaamiseen päästään. Nyt on vaan sitten muistettava, että milloin, mitä suureita me katsotaan, että milloin me summataan liikemääriä ja milloin me summataan ihan kinemaattista liikettä. Että siinähän on alun perin tässä suhteellisuusteorian käsittelyssä tullut selvästikin sekaannusta. Miten tätä koskeva mittaus aineisto? No kyllä se koskee. Mä nyt en pysty ihan määrittelemään, mitä kaikkea se koskee, mutta se koskee tilanteita, joudutaan tekemään, jos me tehdään niin kuin dynaaminen tarkastelu, niin silloin me katsotaan sitä liikemäärää. Ja jos on sellainen tarkastelu, että siinä riittää kinemaattinen tarkastelu, niin silloin me katsotaan nopeutta. Joo, kiitos. Otetaan ihan lyhyt sellainen järjestysjuttu, että sulla on nyt kysymys 5 ja täällä edessä on kysymys 6, että ollaan 7a. Tässä on nyt muutama minuutti aina kysymystä kohti, joilla on ollut käsittää. Kyllä ihan sama kuin tämä edellinen kysymys, minun voi jättää pois. Selvä. No sitten on ainakin 2 kysymystä tässä, niin oliko sulla nyt vielä mielessä, se on kestänyt aika kauan. No sitten tietysti täytyy kysyä, että kelpaanko sama vastaus siihen sitten myöskin. No niin, hyvä näin. Eli nimeni on Avi. Kiitän erittäin hyvin tehdyistä sijoissa. Osasitte selittää hyvin lyhyessä ajassa aika hyvin. Valitettavasti tietenkään en ole ymmärtänyt kaiken, koska
koska minulla ei ole vastaavanlainen perehtyminen asiaan niin kuin teillä. Siksi on myös mahdollista, että tämä kysymys, jonka annan, se vastaus, jonka saatte, että se voi herättää lisää kysymyksiä. Eli jos me puhutaan siitä, että on tasapaino liike-energian ja gravitaation energian välillä. Eli se tasapaino on säilytettävä. Joo. Niin se vaihe, joka syntyy suuntaan tai toiseen, niin missä se vaihe syntyy? Syntyykö se vaihe siinä universumissa itsessä vai syntyykö se vaihe siinä tyhjössä, jossa tämä universumi on? Mä pahoin pelkään, että mä en ihan riittävästi hahmota tuota kysymystä, että pystyisin siihen vastaamaan. Vai? Te puhuitte siitä, että kun liike-energia lähtee kasvamaan, niin vastaavasti syntyy se gravitaatioenergian vaihe. Niin puhuttiin siitä avaruuden laajenemisvaiheesta. Niin. Okei, okay. Joo, mä ajattelin, että oliko tämä joku niin paikallinen juttu, mutta tuota, niin sehän on että se. Tämä vaihe, joka syntyy, joo. Niin missä se syntyy? Syntyykö se siinä universumissa itsessään? Vai syntyykö se siinä tyhjössä, jossa tämä universumin laajentuminen tapahtuu? Niin, eli se samalla on kysymys siitä, että mitä on tämän pinnan sisäpuolella ja ulkopuolella. Että määrätyllä tavalla niin se on semmoista tyhjää tilaa, jossa tämä liike voi tapahtua. Mutta tämähän on, se on ihan sama kuin tämä kuva oikeastaan tämmöistä pallosymmetristä heiluria. Elikkä heiluri menee alas ja sitten se menee tänne ylös niin kuin korkean gravitaatiopotentiaaliin. Gravitaatiopotentiaalihan on nolla silloin, kun sitä luovutettavaa energiaa on mahdollisimman paljon käytettävissä. Elikkä se gravitaatioenergia kasvaa negatiiviseksi samalla, kun se liikkeen energia kasvaa positiiviseksi. Mutta tämä negatiivinen gravitaatioenergia, onko se laskennallinen vaihe, vai onko se sellainen vaihe, joka on mitattavissa? No, mä nyt en oikein osaa sanoa, että mitä ajatte takaa siinä. Että, no, ajattelin sitä, että nyt, jos jotakin ei voida mitata, niin, mutta numerot näyttävät, että se on olemassa. Joo, no, kyllähän tämähän palautuu sitten ihan samaan matematiikkaan kuin taivaan mekaniikkaan. Meidän kolmiulotteessa avaruudessa, että sitä kautta sitä voidaan pitää niin kuin mitattuna. Nämä yhtälöt, jotka siinä on käytössä, niin ne ovat oleellisesti ottaen samat, mitä me käytämme sitten taivaan mekaniikassa. Mutta että meidän täytyy silloin vaan ymmärtää se geometria, että millä tavalla se näkyy siinä geometriassa, että mikä on se gravitaatiovoima ja mikä on se gravitaatioenergia, joka määrätyllä niin kuin tämän säteen määrätyllä arvolla esiintyy, mutta kyllä näille saadaan ihan numeroarvot ja määrätty joulemäärä, mikä meillä on energiaa. Kiitos. No niin, tämä oli selvä. Nyt oli se, joku peruutti sen kysymyksen. Oliko sulla enää sitä kysymystä voimassa? Sä peruutti. Tässä on niin monta ihmistä. Joo, mutta sä et ole vielä saanut kysyäkään. Ole hyvä, joo. Kimmo Käykkö, entinen heikkovirta-insinööri ja teollisuusjohtaja, niin minua huolettaa se, että miten tämä dynaaminen universiti on markkinoitu. Joo, se onkin hyvä kysymys. Joo. No, kyllä tämä abstraktissa olikin, että ihan se nyt on kovin paljon aikaa, mutta tietysti tässä markkinoinnin vaikeudesta voidaan vielä puhua, sehän on jatkuvasti. Tämä on niin kuin tässä mun kertomukseni on viestittänyt, niin sen vastaanottohan on hyvin hidasta. Ja joskus asettanut itselleni kysymyksen, että onko tämä vastaanpano, onko se hyvästä vai pahasta, koska pitkän teollisuuskokemukseni pohjalta tiedän, että prototyypin lasku markkinoille on erittäin
on erittäin haitallista. Että on parempi, että se kehittyy riittävän pitkälle, ja niinpä olen keskittynyt kyllä enemmän siihen, että koitan saada teorian hyvään kuntoon, jolloin se löytää kyllä paikkansa sitten. Ja nyt olen ilolla huomannut, että olen saanut kollegoita kanssani tekemään töitä tämän asian suhteen niin, että tätä tieteellisen sektorin eteenpäin menoa odottaisin, että tässä lähitulevaisuudessa tulee tapahtumaan. No joo, meillä on ollut tällaisia, mitä siinä varmaan saatiin kontakteja ulkomaille jonkin verran näissä meidän konferenssissa. Nyt lupaavalta näyttää tämä, minkä esititkin siellä ihan lopussa. Joo, se oli tuolta. Se oli tässä. Filosofi, fysiksen realitys. Eli no tämä niin, on nyt seuraava markkinointitoimi sitten. Oliko Soinilla vielä? Joo, ei tähän esitelmään, vaan näitä markkinointiin liittyvää analyysi tässä. Kiva, kiitos. Olen toiminut tämän seuran hallituksessa ja me ollaan ihmeneltä, miksi meillä oli vähän väkeä näissä kokouksissa. Nyt tämä on sali täynnä. Kysymys kuuluu, että kuinka moni teistä on täällä sen takia, että tuntee tämän aikaisemmin tämän, kuinka moni on täällä sen takia, että on nähnyt tämän mainoksen tästä seuran kotisivulla? Käsi pystyy. Aika harva. Kuinka moni on täällä sen takia, että on nähnyt jossakin muussa, jossakin somessa tämän mainoksen tästä tilanteesta? Aika harva. Miksi te olette täällä? Olette sen takia, että olette nähnyt, tunnette Tuomas Suntolan tai mistä syystä te olette täällä? Kai nyt, jos halutaan kuulla. Niin, mutta missä näette tiedon tästä tilanteesta? Joo, nyt ei muuta. Minä esimerkiksi sain tietoa ihan sattumalta. Yhden tutun kautta, ja olen onnellinen, että minä sain sen kautta tiedon. Että aika huolestuttavaa, jos on meidän sattumalta, että kaikki täällä. No, siis hyvä. Se sattuma on tärkeä. Joo, kiitos. Yle Areenassa on haastattelu. Okei, jos on niin tilaisuutta, voidaan ne pitää varsin onnistuneena keskustelun määrästä päätellen ja esitelmän hienosta järjestelystä. Ja aputetaanpas vielä toinen kerta nyt sitten. Kiitos. Täällä saa näitä